Hallitusneuvotteluja on käyty 5 viikkoa, mutta millä mielin niitä on seurattu täällä Elinkeinoelämän keskusliitossa, etenkin keskeisiä kysymyksiä liittyen ilmastoon ja maahanmuuttoon? Asiakysymyksen haastattelussa tänään Elinkeinoelämän keskusliiton toimitusjohtaja Jyri Häkämies. Elinkeinoelämän keskusliiton toimitusjohtaja Jyri Häkämies, te olette EK:ssa painottaneet vihreiden investointien tärkeyttä suomalaiselle elinkeinoelämälle ja tätä kautta koko Suomen kansantaloudelle. No, tuleva hallitus on tässä avainasemassa. Miten luottavaisin mielin te tällä hetkellä olette siitä, että ilmastotoimissa ei oteta sellaista takapakkia, että sijoittajat, tai mikä saisi sijoittajat epäröimään? No on ihan totta, että Suomessa on tämmöinen investointipuumi tulossa tähän vihreään siirtymään, erityisesti sinne energiatuotantoon, tuulivoimaan ja myöskin kiertotalouteen ja akkuteollisuuteen kenties. Eli Suomeen kohdistuu suuri mielenkiinto. Ja tietysti investoijat katsovat, että minkälainen säätelyympäristö maassa on, johon he investoivat. Ja silloin on tietysti tärkeää, että se on ennustettava, että tiedetään mitä tapahtuu, ja siinä mielessä hallitusohjelma on tärkeä. Ehkä semmoinen merkittävin asia, jota noissa säätytalon neuvotteluissa voidaan asian eteen tehdä, on se, että tämä meidän luvitusjärjestelmä, niin sitä pitäisi pystyä sujuvoittamaan, ja jotta nämä hankkeet sitten niin kuin käynnistyvät. Se on hyvin tärkeä sellaiselle investoijalle. Eli tämän tyyppisiä odotuksia tämän vihreän siirtymän osalta, ja myös tietysti se, että se yläkäsite, se, että Suomi on hiilineutraali 2035, että se pysyy ja että sillä on katetta hallitusohjelmassa. Niin, otetaan kiinni tähän vuosilukuun 2035. Tehän olette puhunut siitä, että Ruotsi on yksi Suomen pahimmista kilpailijoista näissä vihreissä investoinneista ja että Ruotsiin on tulossa oikein vihreiden investointien buumi. Mutta on totta sekin, että Ruotsissa tämä hiilineutraaliustavoite on asetettu 2045, mistä ainakin perussuomalaiset on muistuttanut tässä säätytalon käytävillä. Joo. Mikä merkitys tällä vuosiluvulla on käytännössä? No kuten sanoin, että tämmöinen ennustettavuus on tärkeää, että se, ettei koukkoilla ja viittaa nyt vaikkapa Antti Herlinin haastatteluun, jossa hän totesi, että tällaisilla uusilla alueilla niin edelläkävijät saa isoimman siivun, ja siinä mielessä pidetään tämä edelläkävijyys, mutta huolehditaan kuitenkin siitä, että meidän kustannukset pysyvät kohtuullisina. No, Suomeen on suunnitteilla nyt kuitenkin lähes 90 miljardin edestä näitä vihreitä investointeja. Mikä olisi pahin virhe, jonka poliitikot nyt voisivat tehdä säätytalolla, että näissä ryhdyttäisiin toppuuttelemaan? No, mennään positiivisen kautta. Toivotaan, että esimerkiksi tämä tuulivoima, jonka luvitus niin maalla kuin merellä on hyvin tärkeässä roolissa, että siihen saataisiin vauhtia erityisesti merituulen osalta, johon kohdistuu itse asiassa suurimmat suunnitelmat. Että tämä on varmasti niin kuin semmoinen tärkeä tekijä, että huolehditaan siitä, että hankkeet sitten etenee, jos niille rahoitus löytyy. Pitää siis muistaa, että tämä 2,5-1 miljardin investointipuumi, niin ne on suunnitelmia, ja mitkä niistä toteutuu, niin jää nähtäväksi. Eli tämä edullinen energia on se perusedellytys, ja sitten siitä esimerkiksi tuotettava vihreä vety on merkittävä niin kuin teollisuuden uudistumisen väline. Ja minusta siitä käy esimerkkinä meidän raskas terästeollisuus, joka tähtää hiilettömään teräkseen ja on suunnitellut panostuksia sen suuntaisesti. Eli toivotaan mieluummin näiden asioiden vauhdittamista ja esteiden purkamista kuin että mennään uhkien kautta. Ja isoja liikkeitä ei ainakaan saisi takapakkia mennä, että puhuit tuosta ennustettavuudesta. Että juuri näin. Ja esimerkiksi tässä investointiympäristössä niin meillä on aika jännä valtti. Ja se valtti on se, että Suomessa on tilaa esimerkiksi tuulivoimalle ja aurinkovoimalle. Meillä on monia, vaikkapa Tanska, jossa ymmärtääkseni suurin piirtein uudet tuulivoimainvestoinnit pitää ensiksi täyttää merenpinta ennen kuin pystytään saamaan maata tuulivoimaloiden alle. Eli tässä mielessä meillä on paljon mahdollisuuksia, ja nyt on tärkeää, että pidetään tämmöinen myönteinen investointi-ilmapiiri, tavoitteet entisellään ja käytetään tämä auki oleva ikkuna, jos näin voisi sanoa, hyväksi. Mennään vielä nopeasti sitten toiseen
tärkeää teemaa, mitä EK on pitänyt esillä ennen näitä hallitusneuvotteluja, eli tämä työperäinen maahanmuutto. Tehän olette toivoneet sen merkittävää lisäämistä, kaksinkertaistamista niin, että se olisi ensi vaalikauden loppuun mennessä 40 000 maahanmuuttajaa. Ja nyt Säätytalolta tihkuneiden tietojen mukaan, jos käy näin, että tätä tulorajaa nostetaan jonkin verran 1600 euroa, niin minkälainen merkitys sillä käytännössä on? Jos lähdetään tästä jälkimmäisestä, jos tiedot tästä 1600 euron tulorajasta työperäiselle maahanmuutolle pitävät paikkansa, niin se vaikuttaa ennen kaikkea osa-aikatyöhön. Eli monilla palvelualoilla tilanne on se, että se ratkaisumalli on se, että osa-aikatyötä on tarjolla, mutta ei välttämättä kokoaikaista. Eli kyllä tämä varmasti huolia ja ongelmia aiheuttaa. Mutta jos mennään takaisin tähän isoon kuvaan, niin työperäisen maahanmuuton osalta viime vuosien oli erittäin hyvä. Suomeen oli paljon tulijoita ja luvut kasvoivat, eli siinä mielessä nämä meidänkin esittämät kaksinkertaistamisluvut, niin ne on ihan realistisia. Meidän pitää olla Suomena houkutteleva, meidän pitää saada nämä prosessit toimimaan, pitää olla palveluita, esimerkiksi englanniksi ja koulu ynnä muita palveluita tarjolla. Ja sitten se, että me saadaan lainausmerkeissä integroitua nämä ulkomaalaiset, että he myöskin jäävät tänne. Sitten ei pidä unohtaa tätä opiskeluperäistä maahanmuuttoa, että tänne tullaan opiskelemaan hyvän laadukkaan koulutuksen pohjalta, niin meidän pitää entistä paremmin onnistua siinä, että heille tarjoutuu mahdollisuus löytää kesätöitä tai harjoittelutöitä, jotta heillä on valmiita työsuhteita tai harjoittelusuhteita ja he sitten sen opintojen päätyttyä jäisivät tänne. Otetaan sitten loppuun vielä lyhyesti kysymys tästä viime viikonlopun kriisistä. Olet itsekin toiminut politiikassa pitkään. Miten paljon epäilit sitä tai epäilitkö, että hallitusneuvottelut olivat vaarassa kariutua? No kyllähän ne ihan vakavilta näytti ja varmasti oli semmoisia kynnyskysymyksiä eri puolella puolin ja toisin, mutta sitähän se aina hallituksen muodostaminen on, että haetaan vaikeisiin asioihin kompromissia, että kyllä mun odotus oli, että hallitusneuvotteluja jatkaa, kuten tässä kävi, ja siellä on edelleenkin vaikeita, vaativia asioita päätettävänä, mutta nyt niin kuin maailma ja Suomen ongelmat ei odota, ja nyt on tärkeää, että Säätytalolla edetään ja syntyy ohjelma, joka on positiivinen työllisyyden ja kasvun kannalta, yritysten ja menestymisen kannalta, ja päästään töihin käsiksi mahdollisimman nopeasti, koska tuossa heinäkuu ja lomakausi uhkaa ja silloin hallituksen startti varmaan vähän hidastuu. Hyvä, kiitos haastattelusta, Jyri Häkämies. Kiitos.